Päivä on ajettu ja nyt lähdettiin sitten tälle kävelyjotokselle. Tätä sitten onkin 10 kilometriä. Pari venematkaa siinä välissä. Siinä olisi opukas järvi. Sen toiseen päähän vielä mennään ja sitten ruvetaan kalastamaan. Tuntia oltiin Taipaleella ja viimein päästiin perille. Täältä se löytyi sama kämppä kuin viime vuonnakin. Tavaroita tuossa on jo vähän keretty purkaa ja ensimmäinen mies kerkesi tuonne rantaankin. Jaha, sauna jäi väliin, ei näy, mutta siellä se on. Kohta lähdetään muutkin. Tälle vuodelle on taas tullut Näätämön rannalle lohen pyyntiin. Porotokka näyttää olevan tuolla toisella puolella jokia. Meitäköhän nuo säikä? Todennäköisesti. No, vettä tosiaan näyttää tänä vuonna olevan aika lailla eri lailla kuin viime vuonna. Tätä varmaan puoli metriä alempana on, niin pystyy tältäkin puolta nyt kalastelemaan. Tässä vaiheessa reissua sitä on jo päässyt tähän kosken niskalle. Katsotaan, miten tässä kalaa syö. Tuossa alempana kämppärannassa äsken kävi ja muutama alamittainen harju. Ei niin siitä se enempää. Toivottavasti tästä tulee jotain kuvattavaa. Sieltähän se harli tuli. Alamittaiseksi jää tämäkin. Kyllä on tosiaan vesi matalalla. Onhan tätä vielä. Viime vuoden videostahan näkyy se tämä sama köngäs. Katselkaapa sieltä, niin näet, että minkä näköinen sen vesi on metriä korkeammalla. Tässä on kyllä niin matalan näköistä, että parempi mennä tuonne loppuliukuun. Just kävi tuossa laavulla porisuttamassa. Kolme kaveria siihen oli vasta tullut ja yhden kaverin tavarat siinä näytti olevan jo ennestään. Ja meitä on sitten 5 tuossa vähän ylempänä. Niin 9 kaveria tässä kalastellaan sitten. Varmaankin tässä parin kilometrin alueelle levitään tähän rantaan. Aika hyvin on porukkaa. Komia se on tää köngäs vähälläkin vielä. Tänään tulikin sitten sadekeli. Tuossa kun herättiin, niin pikkusen tihutteli ja vähän enemmänkin tuli välillä. Koko päiväksi on luvannut sadettavaa. Nyt on pieni tauko. Lähdin sen aikana kokeilemaan, miten kalaa syö.
Tänään voi olla, mulla on kaverikin täällä mukana. Nouda. Joutes saa vähän koiratreeniä. Hyvä, tuo tänne. Tänne näin. Istu. Hyvä. Irti. Kiitos, hienosti meni. Hyvä kuvaa tuota. Parempana päivänä tuokin olisi syttynyt, mutta ei tällä porukalla. Yrittäkää nyt etes. Ja mökiltä ei puuhat lopu. Tässä on sitten seuraava homma. Grilli olisi kuuma. Ai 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 ai. Tältä puolen jokea ei ole kalaa saatu. Päätetään, lähdetään kokeilemaan toista puolta. Istu paikalla. Paikalla. Kaksi päivää on yritetty simulla saa ja ei oo punalehasta tullut. Heitetään kakkosvai silmä ja kokeillaan verkolla. Iltaa kohti me eväät on paraneet. Se on muutama lihapiirakka ja taustalla on paikallista herkkua. Näätämällästä pororyynäriä. Ensimmäinen verkon nosto. Eiköhän sitä tänään näkis punalihasta. Sitten se YouTubessa näkyy, että kuinka lähellä verkkokalastus tästä oikein päässyt käymään. Tätä lähemmäshän me turistit ei saada mennä, että saa verkkoon koski. Ei tullut punalihasta, vaan yksi harrisentä. Pistämme paistumaan, että saa koirallekin purtamaan. Punalihasta kalaa ei ole vaan saatu. Mutta silloinhan sitä pitää yrittää sitä kovemmin. Välillä vaan tekee mieli jäädä istumaan näihin maisemiin. On nää niin upeita. Just kävi lohen selkäevä tuossa pinnassa. Ja pari kuikkaakin on tullut tähän. Hei! Mä saan jonkun. Kovasti se pistää vasta. Hari. Noista kuikista taisi olla äsken jotain mainitsemassa, kun kala kävi nykäisemässä. Kesyjä ovat. 20 metriä, 25 metriä matkaa. Tuossa on pyörä vaikka kuinka kauan. Tänä vuonna ollaan tällä viikolla 30. Torstaina tällä viikolla pitäisi auringon laskea ensimmäisen kerran pitkään aikaan.
Kelit on ollut kohtuullisen vilposia, ja sehän taas tarkoittaa, että hyttysistä ei ollut kyllä riesaa. Yhden muistan tappaneeni koko viikon aikana. Jaha, kalan sait. No jos mulla ei käynyt flaksi ongen kanssa, niin onneksi täällä on sentään jotain punaista. Pari kiloinen näyttäis oleva. Noni, ensimmäinen lohi siimasta. Ei nyt hirveen iso ole, mutta punainenhan ne kumminkin. Kiitos, Erppa. Aika oli tehnyt tenät vanhalle vapaatelineelle. Tehtiin uusi runko. Pikkusen vanhaa kuitenkin säilytettiin ja otettiin nämä veistetyt vapaapuut. Jos meillä on hyvät eväät itselläkin, niin pitää se koirallekin antaa. Siinä olisi vähän harria. Katsotaan kelpaa. Katsoppa nuo. Olisiko hyvä? Otan. Näyttäis maistuvan. Hauki. Nappasahan tuo kumminkin. Syvälle oli syönyt koukun, piti ottaa kirusten kautta ulos. Kerro, että mökissä on silloin täällä vapaitakin viikkoja. Eli jos mielit näille maille kalalle tai vaikka syksymällä metälle, niin laitahan viestiä tuonne alle. Järjestetään sulle joken puhelinnumero. Ukkosia lupailee huomiselle iltapäivälle. Onneksi me ollaan aamulla lähdössä pois. Perinteinen mölkky kuuluu myös viikon ohjelmaan. Tilanne laukesi allekirjoittaneen voittoon. Ja viimeisen illalle ilta palasi. Savuloihin räppi. Ennen poislähtöä on hyvä purkaa vähän energiaa. Olisi vähän soutumattaakin edessä. Tämmönen meillä oli sitten kaveriporukan kalareissu tälle vuodelle. Kiitos, kun jaksoit olla mukana. Seuraavaksi siirrytäänkin sitten kanalituhommin puolille ja joku video sieltäkin on luvassa.